Mua on kohdattu eri hoitopaikoissa eri lailla, eri ikäisenä ja vähän ehkä erilaisissa mielentiloissa, missä on ollut itsekin. Mun ensimmäinen tämmöinen hoitokohtaaminen mielenterveysasioissa on ollut tosi hyvä, eli tosi hyvä kokemus. Mä oon ollut silloin tosi nuori, 22-vuotias, tuli rakkaudessa kupru ja lähestyin sit sitä ongelmaa hyvin itsetuhoisella meiningeillä loppujen viimeksi. Mulla oli kauhean kova halu luovuttaa ja kävellä autojen alle, että sitten mä jotenkin huomasin siinä vaiheessa, kun mä rupesin niin unelmoivasti olemaan niiden autojen alle menossa, että jossain vaiheessa älysin, että kyllä tarvitsisi apua hakea, että tämä ei ole niin kuin mitenkään normaalia. Se mun ajatus, mä toivoin, että mä olisin joutunut niin kuin liikenneonnettomuuteen, että se ei olisi niin kuin näyttänyt ulospäin ehkä itsemurhalta silloin. Sitten jäin vakavasti miettimään sitä, että olisin saattanut vaan vammautua, mikä olisi niin kuin vienyt vaan askelta huonompaan suuntaan ja se nyt olisi ollut todennäköisintäkin siinä. Mutta se idea houkutti mua niin kovasti, että ajattelin, että kuitenkin joinain hetkinä tuli mieleen, että et pakko hakea apua. Ja hain apua ja sain apua. Että siellä järjestyi kyllä ja lääkehoitoakin ryhdyttiin masennukseen lyömään sitä tosi nopeasti siinä, että olen tosi kiitollinen siitä, se järjestyi tosi hienosti. Se oli hyvä sen takia, että se henkilö, kuka mua siinä tapasi, hän kuunteli mua hirveän tarkkaan ja otti mut jotenkin niin vakavasti. Siinä ei ollut minkäänlaista semmoista vähättelyä ollenkaan. Ja se oli jotenkin itselle, tuntui kauhean turvalliselta se tilanne myös siinä silloin. Että sitten saattokin kertoa niin kuin ihan mitä vaan siinä. Että se oli jotenkin tehty mulle helpoksi, se oli, että mulla oli tilaa puhua siinä. Mulla ei ollut paljon muita tuttuja silloin siellä, että mulla ei ollut semmoista tukiverkkoa. Mutta että tuntui niin kuin, että sitten yhtäkkiä löytyikin sellainen tuki, mikä auttoi mut siitä sitten läpitte. Että mä olin kyllä tosi hoitomyöntyväinen ja koin sen hirveän tärkeäksi, vaikka voi olla, että olisi ollut helppo tämän hoitavan tahon vähätellä tällaista nuoren tytön rakkausmurhejuttua, että nyt sitten halutaan auton alle mennä ja vammautuminenhan siitä varmaan olisi vaan tullut eikä tosiaan mitenkään hyvä tulos. Ja tämä mua hoitanut henkilö osasi mun mielestä jotenkin tosi taitavasti luoda siihen semmoista luottamusta mulle. Niin kuin, ja se oli jollain tapaa ehkä semmoinen neutraali kuitenkin, että se ei lähtenyt mun, mä olin jotenkin hätääntynyt ja itkunut ja kaikki oli kamalaa ja sellaista, niin että siitä ryhtyi tulee jotenkin tolkkua kuitenkin hänen kanssaan ja oli sellaista luottoa itselläkin, kerta hän sai siihen asiaan jotenkin järjestyä niin kuin nopeasti just niitä uusia tapaamisia ja sellaista, että koin, että sain tarpeeksi tiheästi myöskin sitten sellaista apua heti siihen alkuun. Ja mä luulen, että se oli aika tavallaan intensiivinen, mutta lyhyt, ja se tuntui toimivalta ja riitti siihen tilanteeseen silloin aika hyvin. Ja hän jotenkin osasi siitä luoda sellaista ilmapiiriä siihen puhumiseen, niin kuin, että mulla oli tilaa puhua, ja mulle tuli sellainen olo, että mua sitten tavallaan jotenkin myös kuunneltiin ihan niin kuin aidosti, ja se auttoi mua kyllä tosi paljon. Kerta mulla ei ollut sillä hetkellä ketään muuta, kuka olisi sillä lailla mua kuullut. Niin ihan semmoinenkin voi olla todella merkityksellistä, että saa sellaisen avun.